Hyvää iltaa munkin puolesta. Mä olen sairaanhoitaja Hannele Riipinen ja olen Sydänkeskuksessa ollut noin reilu 10 vuotta ja just laskettiin äkäiseen Linnean kanssa, että pari vuotta tuossa Sydänpolilla. Valvonta on se mun edellinen työpiste ollut aikaisemmin ja nyt olen sitten näiden tahdistimien kimpussa. Ja Moikka vaan munkin puolesta. Mä oon tosiaan Lehtimäen Linnea. Ja mun tausta on vähän erilainen kuin Hansu. Mä oon ollut noin 10 vuotta tuolla lasten puolella töissä ja sitten vaihtanut tänne Sydänkeskukseen ja ehkä noin kohta 5 vuotta varmaan ollut tässä Sydänpolilla. Ja sitten loppuajan nyt näissä tahdistin puolella Hansun kanssa. Eli lähdetään sitten liikkeelle. Eli TYK Sydänpoliklinikkaan kuuluu tämä teidän sairaalan sydänpoliklinikka TP3 ja sitten tämä Mäntymäen sydänpoliklinikka. Ja me ollaan vähän jaettu näitä potilaiden hoitoja, eli lähikuntien potilaat olisi täällä Kantasairaalassa ja turkulaiset pääsääntöisesti tuolla Mäntymäen. Toki poikkeuksiakin on. Mä keskeytän sen verran, että puhukaa ihan siihen lähelle, kun ei tahdo kuulua tuonne perälle. Niin... Okei. Kuuluuko? Nyt kuuluu perälle. Kiitos. Eli tahdistimien ensiasennukset on täällä keskitetty tänne Kantasairaalaan. Suunnitellut ensiasennukset ja päivystykselliset asennukset ja tahdistimen vaihdot keskitetty sitten taas TYK Salon sairaalaan. Eli siellä on meidän kardiologeja ja sitten 1 thorax-kirurgi, jotka vaihtaa näitä tahdistimia. Ja sen verran vielä siitä, että miksi tahdistimia laitetaan, niin voi olla tämmöistä hidaslyöntisyyttä, eli syke menee liian matalalle, voi olla 30 allekin syke. Ja sitten voi olla sellaista, että on eteisvärinä ja kun eteisvärinä kääntyy, sitten tulee liian pitkä tauko ja saattaa hyötyä ja sen takia tahdistin. Tai sitten voi olla henkeä uhkaava rytmihäiriö, mikä vaatii sitten semmoisen iskukoneen. Tai sitten voi olla sydämen vajaatoimintatahdistimia. No tässä sen. Yleensä kun näitä tahdistimia niin, laitetaan, niin siinä on johdot ja sitten on se patteriosa, eli johdot kuljetetaan sinne laskimoita pitkin sinne sydämen eteisiin kammioihin ja riippuen vähän siitä, mikä se on se perussyy ja se johtojen kautta sieltä patterista lähtee sitten sydänimpulssi sinne sydämeen, mikä sitten sen tahdistuksen siinä kohtaa antaa, kun se tarvitsee sitä. Kotiutuminen on yleensä aika nopeata, samana päivänä. Yleensä kotiudutaan tai sitten voinnin mukaan voi olla muutaman päivänkin sairaalassa. Jotkut on varmasti teistä tai omaisista niin, että tahdistin on suunnitellusti laitettu, käyty ensin kardiologin kanssa keskustelemassa tahdistinhoidosta ja sovittu sitten se tahdistin asennuspäivä. Ja samana päivänä tai mahdollisesti seuraavana kotiudutaan. Tai sitten on voinut käydä niin, että on mennyt siellä kotona tajuttomaksi tai pyörtynyt, loukannut itsensä ja sitten on ensiavussa löydetty EKG:stä liian matala syke esimerkiksi. Tai sitten voi olla esimerkiksi geenivirheitä on sellaisia, minkä takia voidaan laittaa sitten tämmöisiä rytmihäiriötahdistimia, mitkä sitten hoitaa sen hengenvaarallisen rytmihäiriön. Niin syitä on erilaisia ja näiden mukaan sitten se kotiutuminenkin sieltä sairaalasta voi olla eri pitkä. Toivottavasti kaikki on saanut ohjeet, kun kotiutuu ja hoitaja on käynyt ne läpi. Ja yleensä ompeleet, jos niitä
poistettavia ompeleita on, niin on 10 vuorokauden kuluttua ja joskus voi olla sulavia ompeleita. Ja yleensä ne poistetaan siellä omassa terveyskeskuksessa. Me painotetaan sitä, että haavaa täytyy siellä kotonakin tosi tarkkaan tarkkailla. Jos siihen tulee tulehduksen merkkejä, niin herkästi Tahdisti-poliklinikalle soitatte. Me joskus pyydetään lähettää kuvaa esimerkiksi, jos on mahdollista ottaa kännykällä kuva ja laittaa meille sähköpostiin, niin me hyvin herkästi pyydetään kuvaa tai sitten ihan fyysisesti poliklinikalle näyttämään. Jotta me varmistutaan siitä, että mahdollinen infektio ei ole liian pitkällä tai muuta, että hoito alkaa heti. Yleensä siinä on antibioottihoito tai sitten me pyydetään lähettämään niitä kuvia tosi paljon. Koska sitten jos sen joutuu poistamaan, niin sitten on enemmän murheita. Eli sairausloma sitten taas riippuu vähän siitä, minkälaista työtä tekee. Onko konttorityötä, onko eläkkeellä tai onko rakennusmies esimerkiksi, että onko kovin fyysinen työ. Ja normaalisti se on 1 ja 2 viikkoa, mutta jos sitten on kovin fyysinen työ, niin se voi olla kuukaudenkin sairausloma. Että työstä tai sitä mitä työkseen tekee, niin kannattaa puhua kardiologin kanssa sitten, kun tänne tulee. Me pyritään siihen, että kaikki pääsee 3 kuukauden sisään ensikontrolliin Tahdistin poliklinikalle, mutta meillä on tällä hetkellä aika mahdottomat jonot. Ja me toivotaankin siinä niin kuin teidän aktiivisuutta, että soitatte ihmeessä perään, jos ei aikaa kuluu. Jonot on aikamoiset. Sitten kun te saatte niitä kotihoito-ohjeita, niin siellähän on kaiken maailman rajoituksia, varsinkin sille kun se Tahdistin vasemmalle puolelle yleisesti laitetaan, niin vasenta kättä sanotaan, että ei saa hiihtää, ei saa uida, ei saa ikkunoita pestä, ei saa kantaa raskaita kauppakasseja, niin se olisi ehdottoman tärkeää, koska sille tahdistimelle itsessään ja sitten niille johdoille, mitkä menee sinne sydämen kammioihin ja eteiseen, niin niille annettaisiin sellainen rauha kiinnittyä, juurtua sinne paikalleen. Ja sekin vielä, että me oltaisiin olla sen ensikontrolliin asti hakkaamatta halkoja tai muuta tämmöistä raskasta fyysistä työtä, että se tahdisti tulisi testattua ja katsottua, että siellä on kaikki kunnossa ja keskusteltua sitten tämmöisistä asioista, esimerkiksi työkuviot, niin kardiologin kanssa, mikä olisi semmoinen, että voi tehdä ja aloittaa. Mutta ja lähinnä tämä koskee semmoisia ehkä sitten joku kitsaaja tai se, mitkä saattaa aiheuttaa siihen tahdistimeen häiriöitä. Sellaiset työt, niin kannattaa jättää sitten sinne kontrolliin. Siinä on se 2 kuukauden rajoitusaika, just sen, että se juurtuu sinne, uiminen, hiihto, sauvakävely, käsien kaikki ääriliikkeet, että tämä rintalihas venyttyy tai jännittyy, niin on niin kuin rajoitus se 2 kuukautta just tämän takia. Suihkuun saaminen 2 vuorokauden päästä, sitten kun kaikki suojalaput on irti ja ilmahoito ja taputellen kuivaukset, niin se on siinä. Saunominen ja uiminen 2 viikkoa, koska että se rupi lähtee kokonaan pois, ei siinä se rupi lillu sitten. Tämmöisiä tahdistimeen kohdistuvia osumia ja iskuja, niin lähinnä ehkä hieronnasta kysytään välillä, että saako
tahdistin potilasta hieroo, saa hieroa, kunhan ei hiero sitä tahdistinta. Sitten on jotkut tämmöiset kontaktilajit, mitä pyydetään välttämään, missä olisi mahdollista saada isku siihen tahdistimen alueelle. Voinnin mukaan heti vaan liikkeelle, kevyttä liikuntaa, kotityötä, lisäten pikkuhiljaa, että pääsee siihen normaaliin rytmiin. Et sanotaan, että vaikka me kehotetaan, että ei saa ääriliikkeitä tehdä, mutta niin tämän verran tähän saakka. Et sillä lailla, että sä saat takin päälle, niin sen verran saat liikuttaa käsiä. Sitten kysytään aina autolla ajosta. Autolla ajossa niin on se 10 päivää tavallisessa tahdistimessa. Ja sitten on erikseen tämmöinen iskuritahdistin, missä sitten on 2 viikkoa. Tai sitten jos siinä on, ennen kuin sä olet sen tahdistimen saanut, jos sulla on ollut tajuttomuutta tai on tullut elvytys ja sitten laitetaan tämä iskuritahdistin, niin siinä on sitten pidempi 3 kuukaudesta pidempään. Jos tämmöinen rytmihäiriötahdistin, iskuritahdistin tulee, niin ammattiautoilu on silloin kiellettyä. Ja joka kerta, kun tahdistin antaa sen iskuhoidon, niin sen jälkeen tulee aina 3 kuukauden ajokielto. Sitten meiltä kysytään aina tätä, että kun tahdistin piipittää. No tahdistimet ei piipitä, tavalliset tahdistimet ei piipitä. Ainoat on nämä iskutahdistimet, rytmihäiriötahdistimet Medtronic-firmalta ja Boston-firmalta. Että mikään muu tahdistin ei pidä ääntä. Nyt mä annan puheenvuoron tuolle Linnealle ja näistä etäseurannoista. Tässä on näkyvillä meidän tämän hetken etäseurantalaitteet. Eli meillä on 4 firmaa ja jokaisesta löytyy oman mallisensa etäseurantalaite. Eli se etäseuranta tarkoittaa tiedon siirtoa. Eli se etäseurantalaitteen avulla tai kautta se tahdistimen keräämä tieto siirtyy meille etäseurantasivustolle. Se etäseuranta on joskus ehkä vähän sellainen hämäävä sana, koska se ei ole mitään reaaliaikaista seurantaa. Eli tosiaan se etäseurantalaite lukee ne tahdistimen tiedot aina yöaikaan ja silloin se siirtää ne meille sinne etäseurantasivustolle. Jokaisella firmalla on oma sivunsa ja firmoja meillä on Biotronic, Medtronic, Boston ja Abbott. Ja nykypäivänä enenevissä määrin niitä etäseurantoja aloitetaan, ei nykyään ehkä ihan jokaiselle tahdistinpotilaalle, mutta melkeinpä suurimmalle osalle. Usein se etäseuranta sitten aloitetaan siinä ensimmäisen, tai joko siinä heti kun tahdisti asennetaan, tai sitten ensimmäisen kontrolliyhteydessä. Joskus niitä voidaan sitten aloittaa myös vähän jälkikäteen, vaikka se tahdistin olisi ollut jo vuoden käytössä ja koetaan se etäseuranta tarpeelliseksi. Sieltä etäseurannan kautta nähdään kaikki samat asiat, mitä lääkäri näkee siinä vastaanotolla, kun käytte. Ainut ero on, että ei pystytä sieltä etäseurannan kautta tekemään mitään säätöjä siihen tahdistimeen. Eli silloin, jos on sellainen tilanne, että jotakin tarvitsee säätää, niin sitten pyydetään aina paikan päälle. Meille tulee sellaiset niin kuin ajastetut lähetykset sieltä tahdistimista. Vähän nyt, meillä on semmoinen pieni murrosvaihe tässä meneillään. Me kehitetään vähän tätä meidän tahdistinpolitiikan toimintaa. Et joskus, jos tieto ei pidä välttämättä paikkaa saada ohjeistettu eri tavalla polilla, niin polilla käydessä joskus aikanaan, niin välillä ne meidän toimintatavat hiukan päivittyy. Eli tällä hetkellä uudet tahdistimet laitetaan niin, että 2 vuoden välein ne niin kuin tiedot
katsotaan vähintäänkin. Ja sinä aikana kyllä tulee kaikki niin tämmöiset hälytyslähetykset läpi. Ja joskus tulee kysymyksiä siitä, että oma kantaan on esimerkiksi ilmestynyt joku lääkärin kirjaus tai hoitajankin kirjaus, ja ihmetellään, kun ei olla oltu yhteydessä, niin se johtuu siitä, että meidän potilastietojärjestelmä ja etäseurantasivustot ei keskustele keskenään, joten kun käydään etäseurantasivustolla ja halutaan, että potilaan papereissa lukee joku tietty asia, mitä siellä vaikka seurataan, niin sitten käydään kirjaamassa se. Ja siitä usein lähtee potilaalle kirje kotiin tai sitten huomaatte omakannassa sen kirjauksen. Joka kerta, jos vaatii käynnin poliklinikalla tai jotain semmoista kiireellistä tai asiaa, niin ollaan kyllä aina teihin päin yhteydessä. Niistä kirjauksista ei tarvitse pelästyä. Ja meitä on 3 tahdistinhoitajaa ja sitten muutamia lääkäreitä, ketkä pääsääntöisesti niitä etäseurantaisia poliklinikkaa katsoo. Mäntymäessä katsoo aika lailla pelkästään lääkäri nämä lähetykset. Heillä on hieman vähemmän niitä kuin täällä Kantatalossa. Niin katsotaan tosiaan arkipäivisin. Joka päivä katsotaan sellaiset hengenvaaralliset hälytykset, eli iskut ja tämmöiset ylitahdistushoidot, ja ollaan sitten potilaaseen yhteydessä tarvittaessa. Hiukan harvemmin sitten tällaiset ei niin kiireelliset hälytykset. Ja tarvittaessa tosiaan kutsutaan sitten poliklinikalle käymään, jos se ongelma on sellainen, että se vaatii jotakin toimintaa, eikä riitä pelkkä seuraaminen. Ja tosiaan kun puhuin siitä, että vähän kehitetään tätä meidän toimintamallia, niin pyritään siihen, että ei tulisi sellaisia rutiinikontrolleja. Jokaiselle tulee se ensimmäinen tahdistinkontrolli, mutta sen jälkeen useimmille saattaa riittää se pelkkä etäseuranta. Joten pikkuhiljaa ehkä poistuu ne sellaiset rutiinikontrollit tässä ajan kuluessa. Sitten on tietty erikseen nämä vajaatoimintatahdistimet, jolloin siinä polilla kontrolloidaan muutakin kuin pelkkä tahdistin. Sitten jos olet pois etälaitteen vierestä, niin semmoinen ehkä nykkisääntö, mistä puhutaan, on, että jos olet yli viikon pois sen vierestä, niin suositellaan, että otat mukaan sen matkalle. Se on vähän sellainen turvakin siellä matkalla, varsinkin jos olet pidemmän aikaa pois. Tämmöisiä yksittäisiä 1 tai 2 yötä, jos olet pois, niin me ei edes sitä vielä huomata. Niin silloin sen etäseurantalaitteen voi hyvin jättää sinne yöpöydälle. Toki se on aina sitten potilaan oma päätös, että haluaako sitä ylipäätään ottaa mukaan matkalle. Etäseurantalaitteen saa ottaa lentokoneeseen ja suositellaankin, että se siinä käsimatkatavaroissa kuljetetaan. Se toimii ulkomailla samoissa paikoissa, tai voi ajatella, että missä kännykkä toimii, niin tämä etäseurantalaitekin toimii. Eli se käyttää samaa verkkoa kuin kännykät. Et jos on Suomessa joku ulkosaaristo tai muu, missä on huonot kuuluvuudet, niin siellä ei välttämättä etäseurantalaite toimi, niin ihan sama pätee sitten ulkomaillakin. Etäseurantalaitteen rikkoutuminen, jos vahingossa menee rikki, niin se ei vaikuta koskaan millään tavalla siihen tahdistimen toimintaan. Eli ne on 2 aivan eri asiaa. Et jos se rikkoutuu, niin se ei tarkoita, että tahdistin olisi silloin rikki. Etäseurannan nämä toiminta-asiat, jos tämmöiset rikkoutumiset ja muut, niin ne ei ole koskaan semmoisia kiireellisiä asioita. Eli ihan hyvin voi odottaa seuraavaa arkipäivää ja olla meihin yhteydessä. Se etälaite ei ilmoita potilaalle mitään, eli te ette saa sen kautta mitään sellaista informaatiota tavallaan, että onko se sen näette, että onko se toiminnassa, mutta ette saa informaatiota siitä tahdistimen toiminnasta. Ja samoin siinä joissakin laitteissa on mokkula, niin ne mokkuloiden valot ja etälaitteessakin olevat valot, niin niitä ei sinänsä tarvitse sen enempää seurailla, kun ei siitä sen
toiminnasta kerro. Ja etälaitteet ei myöskään pidä mitään ääntä. Sitten vähän tämmöisenä muistutuksena, niin kaikki tahdistimet häiriintyy muun muassa magneettikentästä. Ja kun se häiriintyy siitä, niin se tahdistin saattaa ajatella, että se häiriö tulee, että on teidän sydämen rytmiä, jolloin se sitten pahimmassa tapauksessa esimerkiksi saattaa iskeä perusteettomasti, kun se luulee, että se häiriö on sydämestä peräisin, eikä se ymmärrä sitä, että se on tullut vaikka magneettikentästä. Eli täytyy olla tarkkana tällaisten erilaisten myöskin työkalujen käytössä. Muun muassa hitsaus on sellainen, käynnistyskaapelit, TENS-laite. Ja sitten uutena on sähköauto. Sen käyttö tai sähköautolla ajaminen on ihan turvallista, mutta ei suositella, että istuu tämän sähköautossa silloin, kun se on latauksessa. Ja nämäkin asiat on vähän sellaisia, että niihin ei ole mitään sellaista ihan tiettyä tarkkaa ohjetta. Että nekin on sellaisia, että kannattaa aina oman lääkärin kanssa kuitenkin keskustella sit vielä läpi, että jos sä satut olemaan ammatiltasi esimerkiksi hitsaaja, niin vähän riippuu siitä, että millainen tahdistin sulla on ja oletko tahdistin riippuvainen, että onko se vaikka iskevä tahdistin vai tämmöinen ihan perushitaan sykkeen tahdistin. Kännykkää ei suositella, että pidetään samassa povitaskussa, kummalla puolella sitten tahdistin on. Sähköpyörän käyttö on ihan turvallista, moottorisahan, induktioliäden, ruohonleikkureiden, porakoneiden, kunhan muistaa aina tällaisissa laitteissa pitää semmoisen noin 30 sentin välimatkan, eli mitään tämmöisiä laitteita ei kannata suoraan siihen tahdistimen päälle laittaa. Ja sitten muistutuksena, että kun on tahdistin, niin kannattaa pitää huolta siitä, että käyttää aina ehjiä sähkölaitteita. Meillä oli sellainen tapaus tässä hetki sitten, että ihmeteltiin, kun eräällä potilaalla tuli toistuvasti vähän saman kellon aikaan aina etäseurantaa ilmestyi sellainen ihmeellinen häiriösignaali ja sitten selvisi, että hän käyttää tiettyyn aikaan aina illasta viallista sähkösaunaa tai käy sähkösaunassa ja se aiheutti sen häiriön sinne tahdistimeen, mikä näkyy sitten etäseurannassa. Usein tulee myös tuolta ainakin puhelimen kautta kysymyksiä myös, että saako esimerkiksi hammaslääkärillä tehdä tämmöistä ultraäänipuhdistusta, niin sekin on ihan turvallinen tehdä. Usein suositellaan sitten, että siinäkin se välimatka, eli jos on tahdistin vasemmalla puolella, niin se hoitajan kannattaa seistä vaikka oikealla puolella tekemässä sitä. Sitten vähän tutkimuksista ja tahdistimista, eli röntgentutkimukset, TT-tutkimukset, ultraäänet, PET-kuvaukset, kuulokoje, EKG, sykemittarit ja tällaiset on turvallisia käyttää tahdistimen kanssa. Mutta sitten aina tällaiset magneettitutkimukset, sädehoito ja sitten tämmöiset toimenpiteet, missä on mahdollisesti käytetään jotakin polttoa, vaikka gastroskopiat, niin niissä täytyy aina huomioida se, että on tahdistin. Useimmiten ennen näitä tullaan, vähän sekin riippuu siitä, että mikä tahdistin on, niin tullaan käymään meillä sydänpoliklinikalla, jolloin se tahdistin säädetään sellaiseen tilaan, että se ei huomioisi vaikka sitä magneettikentästä tulevaa häiriöä, vaan se tekee vain tehtävänsä ja keskittyy siihen tahdistamiseen. Ja sitten taas magneettitutkimuksen jälkeen tullaan käymään polilla ja palautetaan taas takaisin normaalit säädöt. Tällä hetkellä, jos on tahdistin, niin vain TYKSissä pystyy Turun alueella. Helsingistä en osaa sanoa tai muista isoista kaupungeista nyt ihan varmaksi, mutta Turussa ainakin niin tällä hetkellä vain täällä TYKSissä kuvataan niin tahdistinpotilaiden magneetit.
ei onnistu yksityisellä vielä. Heillä ei ole noita tahdistimen testauslaitteita. Sitten muita semmoisia ehkä yleisiä aiheita tai kysymyksiä, mitä tuolta puhelimen kautta tai digihoitopolun kautta tulee tasaisesti, niin kysytään, että vaikuttaako se tahdistin jotenkin verenpaineeseen, jos on vaikka korkeat tai matalat verenpaineet, niin ei. Tahdistin ei vaikuta suoraan niihin verenpainelukemiin. Sitten toinen, mitä ihmetellään välillä, on se, että kun verenpainemittarilla vaikka mittaa sykettä, ja sen tahdistin on säädetty se alaraja vaikka 60 tai 50 ja toistuvasti on sen alta lukemia, niin usein se on tämmöinen virhemittaus, varsinkin sellaisella ihmisellä, jolla on vaikka flimmeriä tai lisälyöntisyyttä, niin se verenpainemittari ei ole tottunut mittaamaan semmoista epätasaista rytmiä, jolloin se jättää mittaamatta niitä joitakin lyöntejä sieltä, jolloin tulee sitten tämmöinen poikkeava lukema. Tässä on meidän kummankin Kantasairaalan ja Mäntymäen Sydänpolin yhteystiedot. Meillä on täällä TYKSissä tai täällä T-sairaalassa semmoinen takaisinsoittojärjestelmä ja se on auki 8:30–12. Sinne voi jättää soittopyynnön. Ja ainakin tähän mennessä ollaan pystytty aina samana päivänä soittamaan takaisin. Mäntymäessä on vielä toistaiseksi ihan tämmöinen normaali puhelinlinja. Ja toivotaan aina, että saa soittaa kumpaakin numeron tavallaan, että ei sitä tarvitse jäädä miettimään, että ei tiedä kumpaan kuuluu, niin jättää sen takia soittamatta. Mutta jos tiedät, että olet aina käynyt TYKSissä tai olet turkulainen ja aina käyt Mäntymäessä, niin silloin kannattaa ensisijaisesti olla sinne omaan poliklinikkaan yhteydessä. Ja sitten vielä muistutan siitä, meillä on tahdistinpotilaan digihoitopolku, missä on muun muassa tällaisia usein kysyttyjä kysymyksiä, niin sieltäkin useimmiten saattaa löytyä vastaukset kysymyksiin, jos se on sen digihoitopolun halunnut ottaa käyttöön. Kiitos. Kiitos.